Jos sinulla on Raamattu mukanasi, minä pyydän sinua avaamaan Tiituksen kirjeen. Pakanain apostolin Paavalin kirje Tiitukselle. Katsomme toiseen lukuun. Huomioimme jakeesta 11 jakeeseen 15, jonka jälkeen muutamien kymmenien minuuttien ajan teidän kanssanne tahtoisin jakaa sen, mitä Herra on henkeeni asettanut aiheesta. Isien profeetallinen usko, Jeesuksen morsiamen tempauksesta taivaaseen. Tiitus 2, jakeesta 11-15. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmanajassa. Odottaessamme, huomaa nyt, autuaallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen, Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Puhu tätä ja kehoita ja nuhtele kaikella käskyvallalla. Älköön kukaan sinua halveksiko. Päättäessämme eilen Joensuussa kokoustilaisuutta, lähtiessäni auditorion puhujan korokkeelta minut pysäytti henkilö, joka aivan ennen kuin hän sanoi mitään, pisti minun käteeni kirjekuoren, jossa paljastui olevan 3 valokopioitua lehden sivulta otettua arkkikuvaa. Ja sitten hän sanoi näin, että sinä saat varmasti paljon kaikenlaista postia, mutta älä ylen katso sitä, mitä on tässä kirjekuoressa. Lue ja anna Herran koskettaa sinua luetun kautta. Minä katselin asunnossani sitten illalla kirjekuoren sisältöä ja huomasin, että nämä 3 valokopioitua lehden sivua olivat sikäläisen Joensuun vapaa seurakuntaan kuuluvan, niin kuin täällä lukee, aktiivijäsenen Jyrki Mannisen kirjoittamaa tekstiä. Teksti paljastaa, että tämä Jyrki Manninen on ollut Jeesuksen oma kirjoittamishetkellä lähes 20 vuoden ajan. Hän sanoo näin, käyn työssä ja elän
aivan tavallista arkea perheeni kanssa. Mutta Jyrki Manninen oli kokenut, huomaa sanamuotoni, ei vain nähnyt, vaan kokenut näyn. Ja hän kirjoittaa näin. Näyn tapahtumat sijoittuvat Pohjois-Karjalaan, missä asun ja elän. Näky tuli minulle täytenä yllätyksenä. En omista mitään erikoisia Pyhän Hengen lahjoja. Toivon ja rukoilen, että saamani näky saa rohkaista sinua uskomaan Jeesukseen ja odottamaan hänen tuloansa maan päälle. Näky oli seuraavanlainen. Olen työasioillani Joensuun keskustassa. Alan kävellä Siltakadun jalkakäytävää pitkin Joensuun Sokokselle ja rautatieasemalle päin. Olen siis aivan Joensuun ydinkeskustassa. On tavallinen arkipäivä, vastaani kävelee miehiä ja naisia, myös lapsia kulkee jalkakäytävällä. Kadulla menee autoja, niin kuin aina ennenkin. Iltapäivän ilma on pilvinen. Aivan yhtäkkiä alan kohota ilmaan. Jatkan kohoamista ja olen noin 3 metrin korkeudella. Katselen ihmeessäni ympärilleni. Enimmäkseen ajatukseni on, että joku pelleilee kanssani. Mietin, että nostaako joku minua ilmaan takapäin. Katselen oikealta ja vasemmalta puolen taakseni, mutta ketään ei näy. Olen aivan ällikällä lyöty huomatessani, että olen jo noin 5 metrin korkeudella ilmassa aivan Siltakadun yläpuolella. Mitä ihmettä tämä oikein on? Siltakadun yläpuolella ollessani katson ylös taivaalle ja näen siellä Jeesuksen. Herramme Jeesus Kristus on ilmassa keskellä taivasta ja hän on aivan selvästi näkyvillä. Ymmärtäessäni, mitä parhaillaan tapahtuu, tuntuu kuin veret seisahtuisivat suonissani. Jeesus on nyt tullut takaisin. Nyt hän on tullut hakemaan meidät häneen uskovat taivaaseen, niin kuin Raamatussa on kerrottu. Nyt se tapahtuu. Lähden kohoamaan jälleen ilmassa ylöspäin. Mieleni alkaa keventyä. Ilo ja rauha alkavat vallata mieleni pelkäämisen ja hämmennyksen sijaan. Ymmärrän, että kaikki ne taistelut, joita tässä elämässä olen kohdannut, jäävät nyt taakse. Kaikki ahdistukset ja taistelut siitä, että olen uskonut Jeesukseen, jokainen kohtaamani vaikeus, ne jäävät nyt taakse. Tunnen suurta kiitollisuutta Jeesusta kohtaan, että minäkin saan olla tässä joukossa mukana kohtaamassa Herraa pilvissä. Kohotessani Jeesusta vastaan alan nähdä hänen kasvonsa hyvin selvästi. Näen Herran pään, olkapäät ja rintapielet. Alaosa hänestä jää tässä näyssä pilvien suojaan. Herra Jeesus Kristus oli tullut toisen kerran maan päälle hakemaan meitä uskovia luokseen. Jeesus näytti valvovan näyssä tarkkaan, että jokainen Joensuun alueen uskova pääsee mukaan taivaaseen. Tätä tarkoitin sanoessani, että hänen katseensa oli luja ja päättäväinen. Herramme Jeesus tarkkaili koko ajan, että aivan varmasti jokainen hänen omansa pääsee taivaaseen hänen kanssaan. Hän katsoi minusta katsottuna oikealle, sitten minuun ja sitten vasemmalle puolelleni. Ympärilleni katsoessani näin, miten Joensuun keskustassa nousi 10 Jeesukseen uskovia tasaisesti Herraa kohti. Katsoin itsestäni oikealle. Niinivaaralle ja myös sieltä nousi 10 Herran omia ylöspäin. Katsoin Rantakylään vasemmalle itsestäni ja sieltäkin nousi 10 Jeesukseen uskovia tasaisena virtana ylöspäin Herraa vastaan. Mihinkään ei ollut kiirettä. Ylösnouseminen tapahtui rauhallisesti ja Herramme Jeesus Kristus valvoi kaikkea tarkasti. Minä lopetan tähän, katsotaan sitten
muutaman 10 minuutin päästä, jatkaanko toisella osalla vai jääkö tämä sitten johonkin toiseen tilaisuuteen tai tilanteeseen sinun löydettäväksesi. Mutta kuuntele. Tämä 20 vuotta Jeesuksen seurassa kulkeneen, niin kuin luin, tavallisen kristityn pohjoiskarjalaisen nuorehkon miehen kuvaus on miljardeille ihmisille tänään täyttä hullutusta. Jos minä tarkoitankin tällä viittauksella miljardeihin ihmisiin, niitä, jotka eivät tunne alkeitakaan siitä, mitä Jeesuksen Kristuksen seurakunnan usko on, niin valitettava totuus on myös se, että tasaisesti viimeisen maailmansodan jälkeen niiden keskuudessa, jotka tunnustavat uskovansa Raamatun Jeesukseen, usko ja luottamus siihen, mitä me nimitämme seurakunnan ylösottoon, voimme käyttää myöskin termiä tempaus, on tasaisesti väistymässä taka-alalle. Jopa Suomen niemellä yhä edelleen lujasti Raamatusta kiinni pitävissä piireissä. Oppi siitä, että Jeesus saapuu ensiksi noutamaan seurakuntansa. Yksi otetaan, toinen jätetään. Ja vasta 7 vuotta tämän seurakunnan ylösoton jälkeen hän saapuu näiden samaisten pois ottamiensa omiensa kanssa aina maan päälle saakka. Näissä piireissä, joissa kuten sanoin, pidetään lujastikin kiinni Raamatusta ja annetaan ymmärtää, että ollaan jopa herätyskristillisiä. Tämä usko, joka on Paavalin usko, jota hän jakaa, niin kuin olemme lukeneet tekstiä työtoverinsa Tiituksen kanssa. Tämä usko, joka 300 Kristuksen seurakunnan ensimmäisen historian jakson aikana löytyy Nikean kirkolliskokousta edeltävien isien kirjoituksista osana alkukristillistä seurakuntauskoa. Tämä usko, joka on ollut Pyhän Hengen suurissa liikkeissä ja vuodatuksissa keskeisesti jotakin sellaista, minkä Pyhä Henki on istuttanut omiensa henkeen. Tämä usko täällä Suomessa, herätyskristillisissä piireissä, on lisääntyvästi saanut mitä erilaisimpia hylkääviä leimoja, jopa tuomioita osaksensa. Ja populaaria tällä hetkellä kirjoissa, joita ei vain yksi, vaan muutamatkin kristilliset kustantajat ovat viime vuosina levittäneet Suomen Sionin luettavaksi, on se, että sanotaan, tämä niin sanottu tempaususko, tämä seurakunnan ylösoton odottaminen, tämä oppi siitä, että Jeesus tulee kuin 2 kertaa aikojen lopulla. Ensiksi omiansa noutamaan ja vasta sen jälkeen omiensa kanssa maan päälle. Tämä usko on näissä kirjoissa, joihin viittaan, useasti tullut mainituiksi 1800-luvulla syntyneeksi. Ja vaikka sanamuodot vaihtelevat, niin voisin pelkistää kaikkein rajuimpaan muotona sanoa näin. Päästänsä vialle menneen erään harhautuneen
naisprofeetan unien ja näkyjen summaksi. Ja niinpä on syytä, että me pysäydymme tässä ja nyt selvittämään itsellemme jotakin raamatullista ääriviivaa siitä, mitä Paavali tarkoittaa, mitä sinun raamattusi opettaa, kun siellä sanotaan, että kristitty, jolle Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi, joka elää siveästi ja vanhuskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, odottaa autuaallisen toivon täyttymistä, joka on yhtä kuin suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestyminen. Mitä tämä pitää sisällänsä? Voidaksemme päästä liikkeelle raamatullisesti tämän aiheen tiivistetyssä käsittelyssä. Lähtekäämme liikkeelle siitä, että oppi seurakunnan tempaamisesta, yhden ottamisesta ja toisen jättämisestä, kun seurakunnan ylösotto tuulina pilviin tapahtuu, ei ole toki peräisin 1800-luvulta, se ei ole peräisin edes ensimmäisen kristillisen helluntaipäivän tapahtumiin liittyvästä kristillisen seurakunnan alusta. Se on peräisin ammoisista ajoista, miten kaukaisista ajoista löydämme raamatustamme vastauksen, kun katselemme Uudessa testamentissa Juudan kirjeeseen yksi ainoa luku, jossa on 25 jaetta, muodostaa tämän kirjeen. Ja niinpä emme mainitse lukua, mainitsemme vain jakeet, numerot 14 ja 15, ja luemme seuraavaa. Heistäkin Eenok, Aadamista 7. Nyt huomaa, mitä tahansa olemme lukemassa, mitä tahansa olemme löytämässä, niin meidän tutkimuksemme kulkee niin kauas ammoisiin aikoihin, että me voimme lähteä laskemaan aikaa Aadamin luomisesta, kulkien 6 sukupolvea eteenpäin, tullen Aadamista 7. sukupolveen, sieltä me löydämme miehen nimeltä Eenok. Ja Juuda jatkaa näin. Hän on ennustanut sanoen, katso, Herra tulee tuhannen tuhansine pyhinensä tuomitsemaan kaikkia ja rankaisemaan kaikkia jumalattomia kaikista heidän jumalattomista teoistansa, joita he jumalattomuudessaan ovat tehneet, ja kaikesta julkeasta, mitä nuo jumalattomat syntiset ovat häntä vastaan puhuneet. Siis me kuljemme lähes paratiisi elämän päiviin, löytäen sieltä kuvauksen Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta, joka ei vain tule taivaasta alas maan päälle tuomitsemaan, vaan kun hän tulee taivaasta, hän tulee tuhannen tuhansine pyhinensä. Ymmärrä yksi asia. Joidenkin esittämät väitteet siitä, että nämä pyhät olisivat pyhiä enkeleitä, ei voi pitää paikkaansa. Raamatustasi et löydä yhtään ainoata viitettä, joka osoittaisi enkelimaailmaa ja sanoisi, siinä Raamattu sanoo, ovat Jumalan pyhät. Jumalan pyhät, tuo sana pyhähän tarkoittaa erotettua. Jumalan pyhät ovat syntisiä ihmisiä, jotka Jeesuksen Kristuksen veressä on erotettu
kadotukseen kulkevasta jumalattomasta maailmasta, jota tuomitsemaan Jeesus nyt saapuu pyhiensä kanssa. Mitä nämä pyhät ovat? Ilmestyskirja niissä jakeissa, joissa kuvataan samaa, mitä Enok Juudan mukaisesti on julistamassa, todetaan, että he ovat niitä, jotka ovat pesseet vaatteensa karitsan veressä. He ovat pukeutuneet vanhurskauden vaatteeseen, joka tarkoittaa syyttömyyden vaatetta vielä enemmän. Raamatun sana vanhurskaus tarkoittaa syyttömyyttä, joka annetaan ilman ihmisen omaa ansiota syyllisen päälle. Kun Jumala vanhurskauttaa syntisen, Jumala julistaa kadotetun ja syntisen ihmisen puhtaaksi sen ristin työn kautta, joka 2000 vuotta sitten on merkitty Jumalan maailmojen aikakirjoihin, johon sinä ja minä uskomme. Joka teko on erottanut meidät kaikista muista luoduista ja on antanut meille aseman, jonka otsikossa lukee tämä sana, pyhä. Siis me emme ole 1850-luvussa. Me emme ole uskonpuhdistuksen vuosisadoissa. Me emme ole edes alkukristillisen seurakunnan ensimmäisen kristillisen vuosisadan tapahtumissa. Me emme ole Raamatun suurten profeetain elämän vaiheissa, kun he julistavat esimerkiksi Gogin ja Magogin sotaa, Harmagedonia ja tällaisia tapahtumia. Missä me olemme? Me olemme lähes paratiisissa. Me olemme tekemisissä Aadamista 7 henkilön kanssa, joka saa Jumalan armosta nähdä, miten Jeesus Kristus aikojen lopussa palaa takaisin. Tuomitsemaan jumalattomuutta ja hänen pyhänsä, uloskutsutut, veressä erotetut ihmiset ovat hänen kanssansa. On siis ei vain asian tuntematonta, ei vain räikeän vääristelevää, on kristityiltä, joiden tulisi ymmärtää paremmin suorastaan majesteettirikos Jumalan sanaa vastaan, väittää, että Raamatussa ei ole oppia siitä, että kun yksi otetaan ja toinen jätetään, niin nämä, jotka on otettu, tulevat eräänä päivänä takaisin tänne maan päälle tuomitsemaan Herransa kanssa. Kannattaa muistaa näiden, jotka kirjoittavat kirjoja, jotka esittävät, että oppi ylösotosta ja tempauksesta on jotakin jälkikristillistä tyhjänpäiväisyyttä, sairaan naisen mielikuvituksessa syntynyttä profeetiaa. Kannattaa muistaa, että jos tämä on Raamatussa, niin kuin me voisimme lukuisten jakeiden kautta osoittaa, että tämä on ei vain Enokin sanoissa, vaan se on kautta Raamatun kulkevana ihmeellisenä, autuaalisena toivona, niin kuin Paavali Tiitukselle jakaa ajatuksiansa tästä opista. Me voisimme sanoa näin, joka tähän tarttuu ja tämän riistää meidän uskostamme, syyllistää itsensä, minä sanon tämän pyhässä vakavuudessa, syyllistää itsensä niiden Raamatun jakeiden alla, todella järkyttävään asemaan niiden jakeiden alla, jotka sanovat, jos joku ottaa pois jotakin tästä sanasta, sinä tietänet, miten teksti jatkuu. Me emme lausu kadotustuomiota kenellekään, minä en lue edes tätä jaetta loppuun, mutta jokaisen kannattaa muistaa, joka ottaa pois jotakin Raamatun sanasta, tai joka lisää siihen jotakin, mitä sanassa ei ole. Jumala ottaa häneltä pois hänen osansa Jumalan kaupungissa. Ei ole siis yhdentekevää, mitä me uskomme niistä jakeista, joissa puhutaan meidän autuaalisesta toivostamme. Mutta
joku sanoi. Eikö ole mahdollista ajatella, että totta kyllä, sieltä pyhät tulevat Herran kanssa, mutta mikä edellyttää sitä, että nämä pyhät olisivat olleet, niin kuin uskomme Raamatun opettavan, kokonaiset 7 vuotta tempauksen jälkeen Herran Jeesuksen Kristuksen kanssa 3. taivaassa Jumalan Isän istuimen luona. Mikä estää ajattelemasta, että Jeesus tempaa heidät ja tulee heidän kansansa välittömästi takaisin maan päälle? Hyvä kysymys. Mikä estää ajattelemasta, etteikö näin voisi olla? Minä olen moninaisia kertoja elämässäni matkustanut vieraisiin maihin ja olen iloinut siitä, että lentokentällä tai laivasatamassa niin minun isäntäni ovat minua vastassa. He tulevat vastaan, ottavat autoonsa, ajamme yhdessä sinne, missä tulen viettämään aikaa heidän kansansa. Joten miksei me voisi ajatella, että tässä me olemme, tempaus tapahtuu ja samassa silmänräpäyksessä, koska kaikki tämä ylösottaminenhan tapahtuu yhdessä silmänräpäyksessä. Räpäytä nyt silmäsi, ole hyvä. Tämä on kohtelias pyyntö. Räpäytä silmäsi. Noin paljon aikaa tarvitaan siihen, että Kristuksessa pois nukkuneet nousevat, saavat uuden ruumiin, ja me, jotka olemme täällä jäljellä, me muutumme heidän kaltaisuuteensa, ja sitten me katoamme niin, että kukaan ei näe meitä enää sen jälkeen. Yksi silmän räpäys riittää. Mutta koska kaikki tapahtuu yhdessä silmänräpäyksessä, niin sehän tarkoittaa sitä, että emmehän me olekaan missään poissa. Vaan jos me tulemme saman tien takaisin, niin miksi yleensä puhutaan siitä, että yksi otetaan, toinen jätetään? Miksi sanotaan, että me lähdemme Herraa Jeesusta Kristusta vastaanottamaan ja me saamme olla hänen kansansa siellä, minne me menemme? Miksi puhua tällaisiin sanakäänteen, kuin mikään tästä ei voi pitää paikkansa, koska tuossa samaisessa silmänräpäyksessä, ellei ole niin, että seurakunta on jonkun aikaa Jeesuksen luona. Miksi sanoa, että me menemme ja me tulemme, koska silmänräpäys on lyhyt? Eikö paremmin olisi sanoa näin, että kun Jeesus tulee, niin me kohtaamme hänet täällä. Hän tulee halki taivaiden, hän tulee halki ilmakehän, hän laskeutuu maan päälle ja me kohtaamme hänet, kun hänen jalkansa asettuvat tälle maaplaneetalle. Mutta näin ei Raamattu opeta. Kuuntele. Raamatussa on yli 300 jaetta, jotka välittömästi ja välillisesti opettavat, että kun Jeesus tulee takaisin, hän tulee takaisin prosessissa, johon mahtuu ainakin 60 erilaista tapahtumaa. Ja yksi näistä tapahtumista on aikamääräisesti ilmoitettu meille 3,5 vuotta, ynnä 3,5 vuotta, yhteensä 7 vuotta kestävä tapahtumasarja täällä maan päällä, jolloin Uuden liiton seurakunta ei voi olla täällä maan päällä. Miksi? Siitä syystä, että se on osa sitä tuomiota, jonka Jumala vihan maljoja tyhjentäessään vuodattaa niiden ihmisten päälle, jotka tuossa vaiheessa totaalisesti, globaalisesti ovat vain niitä ihmisiä, jotka ovat kääntäneet selkänsä Jumalalle, jotka jumalallisten vitsaustenkin kohdatessa heitä, niin samalla kun purevat kielensä rikki Jumalan vihan maljojen alla, niin kiroavat Jumalaa. Ei ole olemassa yhtään ihmistä maan päällä silloin, joka pakanakansojen joukossa. Huomaa sanani, pakanakansojen joukossa. Ei olisi tämän kirouksen ja tämän vihan kohteen. Mutta jos ei ole mitään seurakunnan poisottamista, joka tapahtuu täällä, niin silloinhan me joudumme niiden syntien tähden, joiden edestä Jeesus Kristus on kuollut, maksanut verisen hinnan, jotta sinä olet vanhurskautettu. Silloinhan me joudumme uudestaan kärsimään näiden syntien hintaa, jos Jeesuksen veri ei ole siirtänyt meitä pois Jumalan vihan maljojen vuodattamisen kohdalta. Kaikki muut, ne, jotka tulevat uskoon seurakunnan tempaamisen jälkeen, ovat ihmisiä, jotka menettävät päänsä puolivälissä tuota 7-vuotista jaksoa, kun he kieltäytyvät pedon merkistä. Summa summarum, 60 erilaista prosessia
sadoissa Raamatun kohdissa meille osoitettuna, jotka kaikki vaativat aikansa. Ja yksi selkeästi ilmoitettu aikamäärä, jota me emme pääse pakoon, se on vahvistettu Vanhassa testamentissa, profeetta Danielin kirjassa, ja se on ilmoitettu Uudessa testamentissa, Johanneksen ilmestyskirjassa. Yksi aikamäärä on tämä 7 vuotta. Seurakunnan täytyy olla poissa 7 vuotta tämän maan päältä, jotta kaikki, mikä tapahtuu ahdistuksen ja vihan ajassa täällä maan päällä, voisi toimia ja tapahtua niin, että Jumala ei olisi epäoikeudenmukainen. Katsohan, sinua ei rangaista siitä, minkä Jeesus Kristus on kantanut sinun edestäsi. Jumalan viha osui Jeesukseen ristillä. Jumalani, Jumalani, miksi sinä hylkäsit? Minut kuuluu huuto, joka täyttää universumin. Sitä huutoa sinä et koskaan tule päästämään, koska Jeesus on kuollut, jotta sinä saat elää. Raamatun tekstit ovat siis tavattoman selväpiirteisiä, kun ne osoittavat meille, että tarvitaan aikamääriä seurakunnan ylösottamisen ja tuon Juudan kirjeessä mainitun Herran ja hänen pyhiensä maan päälle saapumisen välissä. Ja me olemme yksinkertaisella raamatullisella uskollamme tarttuneet siihen raamatussa ilmoitettuun aikamääräiseen. 2 tai 3 todistajan kautta raamattu sanoo, asiat päätetään ja meillä on enemmän kuin 2 tai 3 todistajaa tästä Jumalan sanan kirjojen sivulla. Tarttuneet ilmoitettuun aikamääräiseen uskoen, että tuossa on ilmoitettuna se aika, jolloin seurakunta on poissa maan päältä. Mutta menkäämme toiseen paavalilaiseen sanaan. Menkäämme, käyttäkäämme muutama minuutti aikaa, voidaksemme analysoida kenties kaikkein tärkeintä paavalilaista tekstiä, jossa puhutaan seurakunnan ylösottamisesta tuuliin ja pilviin. Avaamme Paavalin, mitä ilmeisemmin kaikkein vanhimman, ainakin mitä Raamatun kaanoniin tulee, opetuskirjeen, hänen ensimmäisen kirjeensä tessalonikalaisille. Miksi korostan tätä Paavalin kirjeen ikää, johtuu siitä, että kun Paavali alkaa kirjoittaa sitä, mitä hän saa tehtäväksi Herralta Jeesukselta Kristukselta, kun hän aloittaa ensimmäisen kirjeensä, hän jakaa sen, mikä tietysti on kaikkein tärkein viesti hänen Herransa sydämellä hänen kauttaansa annettavaksi seurakunnalle. Jos sinä kirjoitat kirjeitä, et sinä säästä johonkin tulevaisuuden hetkeen tärkeimpiä asioita, sinä kirjoitat heti sen, mikä on tärkeää, ja sitten kun aikaa kuluu ja sinä kirjoitat uusia kirjeitä, niin sinä alat kirjoittaa auringosta, joka paistaa, ja kuusta, joka levittää valoansa, ja sateista, ja ilmasta, ja tällaista, ja tuollaista. Mutta kaikkein tärkeimmän sinä pistät ensimmäiseen kirjeeseen. Ja jos sinä voit tietää, koska sinulla on viimeisen kirjeen kirjoittamisen aika, niin siihenkin sinä pistät sitä, mikä on kaikkein tärkeintä. Näin tekee myöskin Paavali. Me olemme katsoneet yhtä hänen viimeistä tekstiänsä lukiessamme hänen kirjettään Tiitukselle. Mutta nyt me katsomme hänen ensimmäistä kirjettänsä. Paavalin ensimmäinen kirje tessalonikalaisille. Aloitamme ensimmäisestä luvusta. Mitä me luemme Paavalin kirjeestä, hänen kirjoittaisensa niistä, jotka uskovat hänen julistamansa evankeliumin kautta Herran Jeesukseen Kristukseen. Samalla kun luemme nämä jakeet, niin meille avautuu eteemme vanhin pakanain apostolin kirjoittama yhteenveto siitä, mitä on pakana kristityn pyhä kristillinen usko. Me löydämme tämän kuvauksen 1. luvun jakeesta 9 ja 10. Sillä itse he kertovat meistä, ketkä. Jakeessa 8 Paavali sanoo, teidän tykönne on Herran sana kaikunut. Kaikkialle on teidän uskonne Jumalaa levinnyt, siis koko maailmassa, missä puhutaan Kristuksesta ja hänen työstänsä ja hänen uskovista, niin ihmiset tuntevat ja tietävät sen, mitä Tessalonikassa uskotaan Jeesuksesta. Ja nyt tulee tämä
yhteenveto. Sillä itse he kertovat meistä, millainen meidän tulomme teidän tykönne oli. Ja kuinka te epäjumalista käännyitte Jumalan tykö. Siinä on ensimmäinen kivijalka siinä perustuksessa, jonka muodostaa syntyvä kristillinen seurakunta. Te epäjumalista käännyitte Jumalan tykö. Nyt tulee toinen kivijalka. Palvelemaan elävää ja totista Jumalaa. Pelastus, ensimmäinen jalka. Pyhä elämä, toinen jalka. Nyt tulee kolmas kivijalka. Ja odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista Jeesusta. Nyt kolmas jalka kuljettaa kristityt meidän autuaalisen toivomme todellisuuteen. Jos Paavali lopettaisi tähän, niin jokainen meistä tietäisi, että kristityn normaali elämä muodostuu näistä kolmesta perustotuudesta. Kääntyminen epäjumalista Jeesuksen puoleen, pyhä elämä Jeesuksen kanssa ja Jeesuksen paluun odottaminen. Mutta Paavali ei lopeta näin. Jos Raamattu on avattuna edessäsi, niin sinä näet, miten tämä jae päättyy. Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Käyn nopeasti eteenpäin tässä kirjeessä, tulee viidenteen lukuun. Katsele jakeeseen 9. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on kuollut meidän edestämme, että me valvoimmepa tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Tätä varten Jeesus ilmestyi. Pelastamaan meidät. Vaikuttamaan meissä pyhää elämän vaellusta hänen kanssansa, mutta myöskin palkitsemaan ristin työ meidän kohdallamme siinä, että mitä tahansa tuleva vihan aika, josta niin monet dramaattiset Raamatun profetiat puhuvat, mitä tahansa tuo vihan aika pitää sisällänsä, niin Uuden testamentin kreikan kieltä tutkien Jumalan tarkoitus hänen seurakuntansa kohdalla on pelastaa meidät ulos siitä, mitä on tulossa. Ei kuljettaa meitä sen kautta. Minä luen tuoreesti jostakin Suomen Sionille annetusta kirjasta, miten sen sijaan, että meillä olisi jokin tällainen pakoteologia, joka pitäisi sisällään mahdollisuuden tulla temmatuksi ylös, otetuksi pois täältä maan päältä ennen kuin antikristuksen aika tulee, niin Jumala on luvannut pelastaa meidät, kuljettaa meidät tämän kaiken lävitse. Mutta se ei ole Uuden testamentin kielenkäyttöä. Uuden testamentin kielenkäyttö ei sano, että Jeesus Kristus pelastaa meidät, kuljettaa meidät edessä olevan vihan ajan lävitse, vaan kieli sanoo, hän nostaa meidät ulos. Hän ottaa meidät pois siitä vihasta, joka on tulossa. Tämä on Paavalin vanhimman opetuskirjeen sanoma. Ja näiden kahden kohdan välissä on tuo klassinen teksti, johon minä viittasin hetken sitten, jota me katselemme tässä muutaman minuutin verran vielä. Käännämme sivua taaksepäin minun raamatussani, se on tehtävä, jotta päästään 4. luvun jakeisiin 13 ja siitä eteenpäin. Analysoikaamme muutamat lauseet tässä paavalilaisessa tekstissä. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä, kuinka pois nukkuneiden on, ettette murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Huomaa tämä.
Me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä. Vastoin sitä, mitä tämän ajan herätyskristillisyydessäkin lisääntyvästi opetetaan, nimittäin ette te voi tietää, älkää nyt vaan sanoko, että te voitte tietää, mitä on tulossa. Olkaa nöyriä, te olette tomua ja te olette savea, ette te voi tietää, mitä Jumala on suunnitellut. Olkaa autuassa tietämättömyydessä, siinä Jumala teitä siunaa vastoin tätä. Apostoli Paavali huutaa ulos ja hän sanoo, mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä. No mutta sinä sanot, tässä puhutaan siitä, mikä on pois nukkuneiden tila, aivan oikein, mutta sinä huomaat hetken kuluttua, että kun Paavali viittaa pois nukkuneisiin, hän ei ala käsitellä kysymystä tuonelasta ja paratiisista, eikä kuolemattomuudesta, eikä mistään tällaisesta, vaan hän alkaa puhua pois nukkuneista yhdessä ainoassa asiayhteydessä, mitä tapahtuu pois nukkuneille pyhille, kun Jeesus tulee noutamaan omiansa. Se on se yksi asia, joka kiinnostaa häntä. Se on se yksi asia pois nukkuneiden suhteen, josta hän haluaa, että kukaan ei ole tietämätön. Kristikunnassa tänään on vaikka minkälaisia näkemyksiä siitä, mitä tapahtuu kristitylle, kun hän kuolee. Joku uskoo sielun uneen, joku lainaa Martin Lutheria siltä ja siltä vuosikerralta, jossa Luther sanoo, että kun minä kuolen, niin minä nukun, enkä minä tiedä mitään, ennen kuin Jeesus herättää minut ja sanoo, tohtori Martti, on aika herätä. Ja sitten vasta minä ymmärrän, että minä olen nukkunut unessa, missä mitään en tiedä mistään, mitä tapahtuu. Kenties tuhansia, tai kymmeniä tuhansia, tai miljoonia vuosia. Mutta sitten me otamme toisen vuosikerran Martin Lutheria, ja hän sanoo aivan päinvastaista. Hän sanoo, että opettaahan Raamattu, että Jumala ei ole kuolleiden Jumala, vaan kaikki elävät hänellä. Yksi ainoa mies pystyy elämänsä aikana opettamaan kahta äärimmäisessä etäisyyksissä olevaa opinkappaletta yhdestä ja samasta asiasta. Ja kun me ajattelemme adventisteja, heidän oppiansa sielun unesta, kun me ajattelemme joitakin toisia kristillisiä suuntauksia tai roomalaiskatolisia ystäviä ja heidän oppiansa kiirastulesta, niin me huomaamme, että kristikunta on aivan sekaisuuteen täynnä mitä erilaisimpia opetuksia poisnukkuneiden tilasta. Ja Paavali ei ollenkaan lähde selvittämään tätä verkkoa, vaan hänelle totuus poisnukkuneista, josta hän ei halua pitää meitä tietämättöminä, on se, mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee takaisin. Ja me olemme siellä pian, mutta kuuntele tämä, mitä sanon. Profeetta Aamoksen kirjassa, tulee sinne kanssani, Matteus, Markus, Luukas, Aamos ja Johannes, noinhan se menee. Te olette mukana ilmeisesti, koska te hymäilette minulle aivan oikein. Profeetta Aamos ei ole suinkaan evankelistien joukossa, hän on vanhassa testamentissa. Häntä nimitetään pikkuprofeetaksi, mutta hän on kaikkea muuta kuin pieni profeetta, mitä hänen sanomaansa tulee. Tule kolmanteen lukuun minun kanssani. Profeetta Aamos, kolmas luku, ja pysähdy kahdessa jakeessa olevien sanojen eteen. Jakeen 6 lopussa Aamos kysyy, tapahtuuko kaupungissa onnettomuutta, jota ei Herra ole tuottanut? Nyt kuuntele. Merkitseekö tämä sana sitä, että kun tällä hetkellä esimerkiksi Taiwanissa, vapaan Kiinan valtiossa, Taiwanin Formosan saarella, tuhansia ihmisiä on menehtynyt, kun hirmuiset tulvat kuljettavat maata heidän jalkojensa alta pois, ja he hukkuvat mutaan ja veteen. Tarkoittaako tämä sitä, että Aamoksen ilmoituksen varassa me tiedämme, että Jumala tuottaa tuon onnettomuuden? Ei, ja miljoona kertaa ei. Mutta täällähän lukee, jota Herra olet tuottanut. Kuuntele. Kaikki perustuu siihen, mitä tapahtui paratiisissa kerran. Jumala sanoi Aadamille, jos sinä syöt, jos sinä otat tuon puun hedelmän, niin sinä olet kuolemalla kuolema. Mutta jos sinä et tee sitä, niin sinä ja minä, me elämme aina, me kuljemme yhdessä,
me juttelemme toistemme kanssa, meillä on yhteys. Sanomaton, ihmeellinen yhteys. Mitä merkitsee se, että täällä sanotaan, jota Herra ei ole tuottanut? Tämä sanamuoto tarkoittaa sitä, että Jumala on asettanut ihmisen eteen alussa kaksi mahdollisuutta. Mutta ihminen valitsee väärin, ja valitessansa väärin, hän sitoutuu siihen, mitä Jumala on sanonut, mitä sinä kylvät, sitä sinä myöskin niität. Ihminen kylvää ja niittää joko siunauksen tai kirouksen. Mutta Jumala on hyvä Jumala, joka ei iloitse siitä, että maa liikkuu Formosan saarella ja ihmisiä menehtyy. Jumala odottaa sen päivän tulemista, jolloin kaikki pahuus lukitaan, jolloin tulevat uudet taivaat ja uusi maa, joissa kaikissa syyttömyys eli vanhurskaus asuu. Kun tämä aika tulee, kun vanhurskauden aika tulee maanpiiriin ja täyttää koko universumin, paha on lukittu, missä tahansa tulinen järvi on oleva, sinne ikuisten porttien taakse pahuus, synti seuraamuksineen on lukittu. Jumalan täydellinen hyvä tahto vallitsee koko maailman kaikkeudessa. Mutta me luemme tämän voidaksemme lukea seuraavan kohdan. Aamos 3 ja 6. Tapahtuuko kaupungissa onnettomuutta, jota ei Herra ole tuottanut? Ja 7. Sillä ei Herra tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoillensa profeetoille. Siinä on Jumalan, jos sallitte termin, valttikortti. Se on se kortti, jonka Jumala tempaisi jostakin hihastansa. Ahaa, perkele, sinä kuvittelit, että kun sinä käärmeessä langetit Aadamin, Eevan, kun sinä langetit ihmissuvun, niin sinä sait valtin. Ei, Jumala sanoo, ei. Valttikortti on minulla. Katsohan, mitä tahansa ihminen kylvää pahuutta. Ja mitä tahansa hänen täytyy niittää pahuuden kylvänsä jälkeen, niin Jumalalla on maailmassa ihmisiä, joille hän profeetallisessa voitelussa ilmoittaa ennalta, mitä on tapahtumassa. Ja nämä ihmiset asettuvat rukouksessa ja taistelussa näkymättömässä maailmassa pahuutta vastaan ja pysähdyttävät pahaa siellä, missä he kuuntelevat Jumalaa. Sen tähden Jumala ei tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijansa profeetoille. Tällainen Jumala sinulla on. Ja tämä on se Jumala, joka piirretään meidän eteemme tässä tekstissä Paavalin kirjeessä, jota olemme lukemassa. Mutta me emme taida pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä. Ymmärrä, ei ole nöyryyttä Jumalan edessä, kun sanotaan, emme me saa lähteä laskelmoimaan ajan merkkejä, emme me saa lähteä laskelmoimaan, mitä on tapahtumassa täällä, emme me saa lähteä laskelmoimaan Herran tulemuksen päivää. Ymmärrä, sinulla on Jumala, joka ei halua pitää sinua tietämättömänä, mutta joku sanoo, sanohan Jeesus, että siitä päivästä ei tiedä kukaan, paitsi Isä, kun te olet tarkastanut. Jeesus lausuu nämä sanat noin vuonna 33. Vuonna 96 sinä luet ilmestyskirjasta, että Isä on antanut pojalle ilmestyksen siitä, mitä tulee, jotta hän ilmoittaisi tämän edelleen palvelijoillensa. Kumpaa ajankohtaa sinä uskot? Uskotko sinä sitä, mitä tapahtuu, kun Jeesus on vielä rajoitettuna lihansa, kun hän on sulkenut jumalisuutensa ja jumaluutensa ulkopuolelle, kun hän on täysin riippuvainen, niin kuin sinä tänään olet riippuvainen siitä, että Isä ilmoittaa hänelle kaiken? Vai uskotko sinä sitä kuvausta, jonka sinä luet vuodelta 1996, kun Jeesus on ottanut takaisin paikkansa ja asemansa Jumalana Isän oikealla puolella, kun se, mitä hän filippiläiskirjeen mukaisesti riisui päältänsä ollakseen ihminen, kun hän nyt Jumalan oikealla puolella
on ottanut kaikki tietävyyden, kaikki jumalalliset attribuutit jälleen takaisin käyttöönsä. Ja niiden puitteissa isä ilmoittaa hänelle seurakunnan päälle, seurakunnan ruumiin päälle, mitä pian tuleman pitää. Millaiseen Jeesukseen sinä uskot? On hämmästyttävä, miten joku Suomen Sionissa on kirjoittanut tekstiä kirjaansa, jossa hän käsittelee Matteuksen lukua 24 ja lukee ja sanoo, että onhan Jeesus sanonut tällä tavalla. Palvelijan Herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Irroittaa kontekstista, kokonaisuudesta tämän Jeesuksen sanan ja väittää, että palvelijan, siis kristityn ihmisen Herra, tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Ja jättää tekstin siihen. Mutta Jumalan kiitos, meillä on tässä maassa vielä raamattuja painettuina. Me emme ole sidotut siihen, miten joku leikkaa irti Jumalan totuuden sanaa vetäen kirouksen päällensä. Vaan meillä on mahdollisuus avata ja katsoa, onko niin kuin nyt sanotaan olevan. Ja kun me avaamme tämän kohdan, niin mitä me luemme? Matteus 24, jakeesta 48 eteenpäin. Jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun Herrani viipyy. Ja rupeaa lyömään kansapalvelijoitaan ja syö ja juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan Herra. Kenen Herra? Pahan palvelijan Herra. Sen palvelijan Herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Sen palvelijan. Miten kukaan hengellisesti järjessänsä oleva kristitty edes haluaa samaistua tuohon palvelijaan ja sanoa, tässä on esimerkki nöyrästä kristitystä, joka ei tiedä eikä hänen tarvitse tietää, koska hänen Herransa tulee takaisin. Paha palvelija, se on hänen mallinsa. Ei sinun malli toivottavasti, jos sinä olet hyvä palvelija, joka rakastat Jeesusta ja rakastat veljeä. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana. Itse asiassa ja 14, anteeksi, minä juoksen vähän eteenpäin. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Tämä ei ole 1800-luvun puolivälissä profeetoineen lainausmerkeissä jonkun lainaus, mieleltänsä sekaisen naisen lainaus kiinni profeetia. Tämä on Herran sana. Ei kovin useasti, mutta muutamissa kohdissa paavalilaisia tekstejä me löydämme tämän ilmaisun. Tämä on Herran sana. Ja se merkitsee sitä, että silloin meidän täytyisi lähestyessämme näitä jakeita, näitä sanoja, jopa näitä välimerkkejä, niin hengellisesti riisua jalkineet jalastamme, koska me seisomme suunnattoman pyhällä maalla. Me seisomme sen sanan edessä, joka on se sana, jonka yhden ainoan lausumisen kautta tyhjästä luotiin kaikki, mikä on olevasta.
Me seisomme sen sanan edessä, joka kuului näin, tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli. Ymmärrä, tässä ei ole sana, josta voidaan olla jotakin mieltä. Tässä ei ole sana, josta voidaan debatoida. Tässä ei ole sana, josta voidaan sanoa, no ei se mitään, kunhan me uskomme siihen, että Jeesus Kristus on Herra. Niin me voimme olla mitä tahansa mieltä siitä, mitä Raamattu opettaa seurakunnan ylösoton tempauksen ja viimeisten tapahtumien kohdalla. Me voimme olla itse kukin omaa mieltämme ja me olemme kuitenkin hyvässä suhteessa Jumalaan ja toinen toisiimme. Tämä on Herran sana. Kun roomalaiskatolisessa kirkossa aletaan lukea, muuten tuossa lentää viesti, joka kertoo, että rakkauden lahja on 4900 euroa. Kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle. 4976 euroa ja 4 senttiä. Myöskin nuo sentit tarvitsee mainita. Se on jonkun siunattu siemen, joka on pistetty tähän lahjaan. Kiitos Jumalalle. Emmekö ole onnellisia siitä? Autossa alkaa olla jo 2 pyörää. Ehkä rattiakin alkaa näkyä. Nyt, kun roomalaiskatolisessa kirkossa valmistaudutaan lukemaan evankeliumitekstiä, jossa on Jeesuksen sanaa, niin, ja nyt sinä ymmärrät, minä vain referoin yhden kirkkokunnan toimenpiteitä, mutta ota huomioon nyt tämä. Ensimmäiseksi saarnatuoli, johonka evankeliumikirja tuodaan, niin käsitellään rukouksen ja suitsutuksen, että mitään ihmisen omaa tahtoa, ihmisen sielusta tai lihasta peräisin olevaa ei ole saastuttamassa luettavaa sanaa. Sitten pappi, joka lukee evankeliumikirjan. Kirja pistetään avattuna hänen eteensä. Ja kun hän lähtee kävelemään sieltä, missä hän jossakin kirkon kuorissa istuu tuolillansa ja odottaa vuoroansa, niin ehkä olette nähneet tämän televisio jumalanpalveluksessa muualla, niin tämä suuri kokoinen evankeliumikirja pistetään hänen kasvojensa eteen niin, että hän tosi asiallisesti ei näe mitään kirjan takaa. Hän on oppinut lukemattomien harjoitusten kautta kulkemaan ne askelet, mitä hän ottaa sieltä, missä hän on saarnatuoliin. Mutta kirja on avattuna hänen edessänsä. Evankeliumin sana, Herran sana, kätkee hänen kasvonsa kaikelta muulta. Sillä tavalla hän lähestyy saarnatuolia. Ja sitten kun hän on saarnatuolin luona, ja evankeliumikirja pistetään edelleen avattuna saarnatuoliin, niin hän koskettaa ristin merkillä huuliansa, aivojansa, sydäntänsä, jotta kaikki olisi alistettu ristin alaisuuteen niin, että mitään ihmisen omaa ei olisi vaikuttamassa siihen, kun hän lukee tai kun joku kuulee, kun Herran sana luetaan. Miksi minä kerron tämän? Jotta me ymmärtäisimme, että me olemme Paavalin sanoissa nyt Herran sanan edessä, ja meidän evankelisten protestanttien, jotka ylpeilemme siitä, että me olemme jättäneet roomalaiset harhat ja me olemme Raamatun ihmisiä, me olemme sanan ihmisiä, me olemme Jeesuksen sanojen ihmisiä. Meidän tulisi pitää huolta siitä, että me emme käyttäydy Herran sanan kanssa miten tahansa ja esitä omia typeriä väitteitämme siitä, mitä Paavali tarkoittaa, kun hän sanoo, minä sanon tämän teille Herran sanan. Herran sana on selvä. Me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sinä tiedät, jos olet kuullut yhtään minun julistustani, että monien sellaisten isien joukosta, jotka Jumalan seurakunnassa ovat saaneet sanaa murtaa ja ravita tuhansia miljooniakin ihmisiä, on yksi julistaja, jonka arvo ja merkitys omassa hengeessä elämässäni on valtaisan suuri. Minä viittaan baptisti pastoriin Charles Haddon Spurgeoniin, joka runsas 100 vuotta sitten saarnasi Lontoossa. Charles Haddon Spurgeon sanoo, kun hän käsittelee tätä juuri luettua jaetta 15, että kun Paavali Herran sanana ilmoittaa, että me emme jää tänne,
anteeksi. Me, jotka olemme täällä, anna minun lukea alusta. Me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Kuuntele. Kun merkki annetaan, kun ylösotto alkaa, Spurgeon sanoo, niin tässä jakeessa on kuvattuna kaksi asiaa. Ensiksi sieltä kuusi sylta meidän jalkojemme alta, sieltä missä ovat haudoissa pyhät, tai jopa kilometrien syvyydessä valtamerten pohjasta, mistä löytyy kristittyjen tomua, jotka ovat hukkuneet, joiden ruumiit ovat kalojen syömät, mutta joiden tomu on jossakin valtameren pohjassa. Missä tahansa ovat Kristuksessa pois nukkuneet, niin ensiksi heidän tomunsa alkaa nousta. Nousee, nousee, nousee ja tulee tasolle, joka on tämän maan taso, missä meidän jalkamme seisovat. Ja ymmärrä, tämä tapahtuu silmänräpäyksessä. Samanaikaisesti heidän henkisielunsa, heidän taivaallinen ruumiinsa, joka ei ole sama kuin ylösnousemusruumis, se olotila, mikä ihmisellä on, kun hän kuolee Jeesuksen omana, kun hän siirtyy kolmanteen taivaaseen paratiisiin, se olotila, jossa hänet voidaan nähdä, se olotila, jossa hän saattaa olla jossakin ilman, että häntä nähdään, aivan siis Jeesuksen tavalla, niin kuin Jeesus oli niiden vuorokausien aikana, kun hän kulki ylösnousemisen jälkeen ihmisten keskellä. Tämä henkisielu laskeutuu kolmannesta taivaasta paratiisista alaspäin. Kaikki tapahtuu silmänräpäyksessä. Ja tomu, jonka Jumala nostaa, jonka hän tosiasiallisesti luo uudestaan sellaiseksi, kuin sinä olet tässä ja nyt, miinus syntiin lankeamisen mukanaan tuomat vammat sinussa. Siis ymmärrä. Jumala ylösnousemuksessa, pyhien ylösnousemuksessa, luo uudestaan sinun ruumiisi. Mutta sinun ruumiisasi ei ole Aadamin suvun vammaa, vaan Jumala luo sinut uudestaan, kun sinä nouset tomusta ylös sellaisena, kuin sinä olisit. Ellei Aadam koskaan olisi langennut ja sinä olisit syntynyt lankeamattomien täydellisten pyhien ihmisten sukuun. Se, mikä on Jumalan katoamaton unelma sinusta, se on sinun ylösnousemusruumiisi muoto, jollaisena Jumala luo sinut. Ja aivan samalla tavalla kuin paratiisissa, Jumala luo tomusta ihmisen, antaa ihmiselle sielun, mutta sitten hän puhaltaa tähän ihmiseen. Ja ihminen, joka saa puhalluksessa hänen henkensä, hänestä tulee elävä sielu. Aivan samalla tavalla tämä ruumis, jonka Jumala luo, joka nousee ylös, se on hengetön, elävä sielu, henki, sielu tulee taivaasta alas ja yhtyy tähän tomusta luotuun, muovattuun ihmiseen. Ja sillä hetkellä on tapahtunut loppuun vietynä ylösnousemisen ihme kristityn ihmisen kohdalla. Kun tämä ihme on tapahtunut, kun se silmänräpäys on käsillä, jolloin nämä, jotka ovat lähteneet sieltä hautojen syvyyksistä nousemaan ja saaneet kokea tämän, mitä kuvailen, kun tämä on tapahtunut, niin Paavali sanoo, me, jotka olemme tänne jääneet, jotka elämme, kun tämä tapahtuu. Me emme suinkaan pääse missään etuajassa lähtemään tuuliin ja pilviin, vaan me joudumme odottamaan näitä, jotka lähtevät sieltä, mistä he lähtevät, ja sitten yhdessä heidän kanssaan. Meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Siinä on meidän vuoromme. He alkavat nousta, tulevat meidän tasollemme. Me muutumme. Me, jotka elämme ja odotamme Jeesusta Kristusta, me muutumme hänen kaltaisuuteensa. Ja sitten me menemme yhdessä näiden kanssa, jotka ovat kuolemanvoittajina nousseet haudoistansa ja merien syvyyksestä, mistä ovat nousseet. Meidät otetaan yhdessä
heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa. Itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon kuuluessa. Sinä luet Raamattua ja huomaat, Jumalan sanassa on 3 kertaa tämä käskyhuuto. Se kuullaan ensimmäisen kerran Lasaruksen haudalla, Johannes 11. Ja Lasarus tulee haudasta ulos. Se kuullaan Golgatalla, ristillä, siis sama alkukielen ilmaisu. Lasaruksen haudalla, toistamiseen Golgatalla, ristillä. Ja meille sanotaan Matteus 27 luvussa, että hiljattain haudatut nousevat haudoistansa ja, kuvittele, ilmestyvät omaisillensa ja rakkaillensa Jerusalemissa. Siis käyriliinoissa hautaan eilen, suruaika kodissa, paastotaan, rukoillaan, muistetaan vainajia. Yhtäkkiä kolkutus, joku menee avaamaan oven ja siellä on eno tai äiti tai lapsi tai kuka tahansa, joka tulee ja sanoo, minä olin kuollut. Mutta minä elän. Ja nyt 3. kerran ja 5. kerran. Tämä sama huuto, joka kuului Lasaruksen haudalla, joka kuului Golgatalla ja kuolleet nousivat. Tämä sama huuto 3. ja 5. kerran Raamatun ilmoituksessa. Ja Kristuksessa pois nukkuneet tulevat esille ja me muutumme. Kaikki sitä varten, että me saamme lohduttaa toisiamme. Näillä sanoilla tässä ja nyt. Anna minun sanoa sinulle lopettaessani. Ja olkaa vielä itse siskot valmiita jatkamaan alttarilla. Minun junani lähtee aivan pian. Anna minun sanoa tämä tässä lopussa. Jos ei ole totta se, että Jeesus Kristus pelastaa meidät tulevasta vihasta. Ja tämä viha tarkoittaa kaikkea myös antikristuksen aikaa. Jos ei ole totta se, että Jeesuksen Kristuksen veri riittää niin täydellisen pelastuksen takeeksi kristitylle, että hän tietää, hän ei voi jäädä millään tavalla niiden vihan purkausten kohteeksi, jotka kohdistuvat ihmisiin siinä vaiheessa, kun tuo 7-vuotinen aikajakso alkaa. Niin silloin, ymmärrä oikein minun, brutaalinen voimani nyt. Tämä on mahdottomuus, mitä minä sanon. Mutta silloin ei ole mitään järkeä siinä, että pyhä kirja sanoo meille, lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla, sanoilla, joissa on puhuttu siitä, miten välittömästi sen jälkeen, kun tämä on tapahtunut, niin antikristuksen aika tulee ja kaikki ne, jotka eivät ota pedon merkkejä, menettävät päänsä. Lohduttakaa toisianne siitä, että te olette viimeinen sukupolvi, joka saa kokea sellaisen vihan, jota edes 301. seurakuntavuoden aikana Rooman katakombeissa vainottu seurakunta ei joutunut kokemaan. Lohduttakaa toisianne sillä, että teidän päivinänne maailmasta tulee sellainen, että Jeesus joutuu kysymään, löytäneekö ihmisen poika uskoa maan päältä, kun hän tulee. Ei löydä. Koska seurakunta on tuulissa ja pilvissä ja pedon merkistä kieltäytyneet ovat kaikki lahdatut. Ei löydä. Ei ole uskoa maan päällä, kun hän tulee alas maan päälle. Lohduttakaa toisianne, että te olette siinä maailmassa, jossa vannuskaus katoaa, jossa pyhyys katoaa, jossa ihmiset palvelevat perkelettä Jumalana. Lohduttautukaa sillä. Jos me emme usko raamatullista oppia seurakunnan ylösotosta, tempauksesta, siitä, että kristikunta on 7 vuotta poissa täältä maailmasta kaiken pahan tullessa, jos me emme usko sitä, mitä tänä päivänä
Monet kristilliset äänet Suomenkin Sionissa tekevät naurettavaksi, vihattavaksi, hyljättäväksi, pilkattavaksi. Jos me emme usko sitä, mikä on isiemme profeetallinen usko seurakunnan ylösottamisesta tuulina pilviin, niin Paavalin sanoja käyttäen, me olemme toivottomuuden asemassa. Me olemme toivottomuuden asemassa. Jos me haluaisimme kokea esimakua siitä, mitä maailma on silloin oleva kristitylle, niin minä kehottaisin matkustamaan pikapuolin Afganistaniin etsimään tie talibaanien ankarimmille alueille ja siellä sanomaan, hei, minä uskon Jeesukseen Kristukseen. Tehkää parannus, uskokaa häneen. Katsele, mitä sinulle tapahtuu. Koe, mitä sinulle tapahtuu. Ja minä sanon, se on vain leikkikoulua verrattuna siihen, mitä tapahtuu, kun Jumalan vihan maljat laskeutuvat. Mutta kiitos Jumalalle. Herra Jeesus tulee. Iltalehti. Taas outo katoaminen. Mitä heille tapahtui? Etusivu. Siinä on 6 nuoren ihmisen valokuvaa. Käännetäänpä sivua. Missä he ovat? Missä he ovat? Satoja ihmisiä, ja luku lisääntyy koko ajan, päivä päivältä, katoaa Suomessa vuosittain. Tuhansia, kymmeniä tuhansia ihmisiä katoaa Euroopassa joka vuosi. En tiedä, onko tietolähde oikea vai väärä, mutta minä luen, että Britanniassa pelkästään lapsia katoaa 200 000 vuodessa. Nyt, näinä päivänä. Missä he ovat? Samalla tavalla kuin taivasten valtakunta tekee kenraaliharjoituksia ja valmistaa tulevia tapahtumia, myöskin saatana ja hänen valtakuntansa toimivat. Ihmisiä katoaa lisääntyvästi, jotta sinä päivänä, kun sadat miljoonat katoavat ylösotossa, niin antikristuksen valheen ääni sanoo, eihän tässä ole mitään outoa. Kaikki tietävät sen, että päivästä päivään, viikosta viikkoon, kuukaudesta kuukauteen, vuodesta vuoteen, ihmisiä on katonut koko ajan enemmän ja enemmän ja enemmän. Joten ei tässä ole mitään outoa. Nyt on vaan tapahtunut tällainen yhtäkkinen suuri katoaminen. Ja viimeinen virkkeeni. Kaikkein massiivin valhe, joka tulla lausumaan, on se. Nämä ihmiset ovat olleet esteenä uuden aikakauden läpimurrolle. He ovat olleet esteenä kehitykselle, joka tuo paratiisi olosuhteet maan päälle. Heidät on viety pois, jotta jotakin sellaista unelmaa, mitä esimerkiksi Amerikan diktaattori nimeltä Obama opettaa, voisi toteutua. Ja sitten hän tulee valkoisella hevosella ratsasta. Voittajana ja voittoja saamaan. Ja lupaa rauhaa ja ruokaa ja rakkautta ja rikkautta. Ja ihmiset hurraavat hänelle. Mutta seurakunta on pois 7 vuotta. Missä sinä olet silloin, kun tämä tapahtuu?